No niin, moro. Tervetuloa tänne pelipaikan pelivideon pariin. Otetaan vielä toi alkujuonto uudestaan, jos mä leikkaan tästä. Eli tosta SVstä F11 tosta. Noin. Tervetuloa Tervetuloa pelipaikkakanavan pelivideoon. Tänään pelataan Y8 tai hyviä pelejä. Ottakaa. Näin. Niin, pelataan tänään jotain hyviä pelejä. Y8, tää on ensimmäinen pelivideo siis tällä kanavalla. Ottakaa nyt hetkonen. Joo. Niin. Tää on ensimmäinen pelivideo tällä kanavalla. Ottakaapa nyt saatana, kun saa semmoista. Niin täältä joku hyvä, olisi tietysti tämänkin voinut tehdä etukäteen. No, tästä saa rakennettu tosta hyvää video kyllä editissä, ettei sen puoleen. Ei sen puoleen. Katsotaan vaikka tätä peliä, tästä saadaan tehtyä nyt ensimmäinen pelivideo tällä kanavalla. Yhtään en tiedä miten tää toimii, mutta katsotaan. Retkapa sekka, niin katsotaan täältä taas. Kyllä se ainakin näyttäisi toimivan näin näkymin. Jos ei sit toimi, niin sitten vaan kuvaa uuden videon, ei kai tässä oo se kummempaa. Suklaatia vähän. Ja näin. Kyllä. Se ääni varmaan tosta kuuluu, jos toi mikki on tossakin. Kyllä se ääni on vähän hankala kyllä saattaa. No sen sormen jotenkin tää on hirvees antaa pöytä tonne paskaan, niin vähän. Tästä ei nyt näköjään isoa näyttöä ei saa, mutta ei se haittaa. Nyt ottakaa F11 noin. Katsotaan toimiiko tää peli. Tekovaihto. Mikäs toi on? Vaihdetaan itse asiassa tähän peliin, olisiko tässä iso näyttö? On tässä on. Mä otan niistä editistä tässä jaksosta silleen hyvä nyt. Eli nyt seuraavaksi olisi tämmönen error-peli tässä. Error #54 Y8 testissä. Eli pelataan tätä tässä striimissä. Ja mitäpä tässä nyt sit suuremmitta puhetta, niin mennään suoraan asiaan, kunhan tämä lataa ensin. Noniin, latinki. Laitetaan iso näyttö suorilta käsiltä. Tää on uusi peli. Pitää painaa sitten tää videon tai pelin nimi mieleen. Niin mä en yhtä tiennyt sitten, että mä joudun olla tässä aika lailla. Että niinku ottaa ton webcamiin, mut se on täyttänyt aika paljon ulkopuolella. Oi, kylläpä kiihtyy music. Tässä on se aika se kulma, missä sen pitäisi olla hyvä tehdä. No niin, mitähän tässä tapahtuu? No niin, heti tää alkaa tekee tätä hommaa. Ottakaa nyt sekunti sitten. No niin. Tää on niinku näin eteenpäin. Joku ovi. No niin. Kos.
saatana mitään. Matkapa ihan Kukossa. Se on taskulampu. No niin katsotaan optioissa vielä. Joo.